No niin, mennään katsomaan, miten radion omenapuu jaksaa. Se on nyt istutettu. Tuutko Aku mukaan? Sehän on vasta ihan nyt äsken istutettu, kun oli ne huonot kelit, niin ei puutarhurikka käynyt. Mennään täältä. Tule, mennä. Sitä minä vaan olen miettinyt, että pitäisiköhän sille kaverilla, että kun, jos meinaa, että se joskus omenoita tekisi. Koska ainakin muistelen niin lapsuudestani, että piti olla useampi omenapuu, että ne jotenkin keskenään sekoittuvat, että tuli hedelmiä. Voila! Siinä se on. Meidän puutarhuri lupasi pitää tästä huolta sitten, kun me lähdetään kesäksi poikkeen, että se vetää tähän sitten vesijohon tuolta. Hän se istutti, kun me ajattelimme, että parempi, ettei me poropeukalut ruveta sitä ollenkaan istuttelemaan. Ja nyt vaan sitten katellaan. Hän oli sitä mieltä, että tästä tulee niin kuin yhtä iso puu kuin mitä tuolla noita on noita avokaadopuita ja tommosen, niin sen takia se pistettiin tälle nyt tämmöiselle avoimelle pihalle tähän avoimen tilaa, että sillä on tilaa tässä kasvaa. Matti kyllä haaveilisi muuten tuommoisesta kasvimaastakin tänne, mutta katsotaan nyt, että saako hän, kun mä sanoin, että minä olen maalaistalon tyttö, minä olen lapsena kitkinyt kasvimaata aivan tarpeeksi, minä en kyllä sitä enää tee. Mutta katsellaan nyt. Mitä sä oot mieltä tuosta puusta? Kato, siihen on hyvä käydä pissimässä, sitä voi käydä lannottamassa sitten. Se on ihan luvallista sitten siihen kohti pissiä. Niin.